Tervetuloa mukana vaan, mun nimi on Ajak. Puhutaan politiikasta. Jos olet avannut ihan saa minkä uutiskanava tänään Twitteristä Iltalehteen, Facebookin, Instagramin kautta, niin tiedät, että tänään äänestettiin meidän ulkoministerin luottamuksesta eduskunnassa. Minä on taustalla? Yksi farssi, joo. Siis Suomen ulkopolitiikan kärkipisteenä on ollut naisten ja tyttöjen seksuaali- ja lisääntymisoikeudet. Oikeus omaan kroppaan kuuluu niihin. Aborttioikeus kuuluu niihin. Mä ulkoministeriö on kahteen otteeseen juhlinut sitä, että naisten oikeuksia rajoitetaan maailmalla. Ekalla kerralla se kävi Kanadassa virkamatkallaan meidän verovarojen maksamilla matkoillaan ulkoministerinä kokoustamassa ja kokouksen jälkeen vapaa-ajallaan osallistui siis naisten aborttioikeuden vastaiseen mielenilmaisuun. Eli meidän ulkoministeriön tehtävä on edistää naisten ja tyttöjen oikeuksia meni virkamatkalla puhumaan Suomen ulkopuolisesta linjasta, edustamaan Suomea ja sitten kokee, että mennäänpäs tämän jälkeen tekemään täysin vastoin Suomen linjaa. Okay. Sen jälkeen Argentiinissa on äänestetty aborttioikeuden puolesta, lytättiin ja sitten Soini juhli sitä sen blogissaan kirjoittamalla, että Argentiina on hieno valtio, laittamalla pusuhumia siihen perään. Okei. Siis laillisesti hän ei tehnyt mitään väärää, moraalisesti hän on tehnyt jotain tosi väärää, siis jotain ihan todella typerää. Ensinnäkään minkä takia mies, joka on jatkuvasti ottanut esille, että hänen mielestään naisille ei oikeus omaan kroppaansa, on halunnut ulkoministeriksi maahan, jotka nimenomaan edistää naisten ja tyttöjen oikeuksia, menee ota selvää. Minkä takia pääministeri kokee, että tämä henkilö olisi hyvä nimittää ulkoministeriksi, menee ota selvää. Joka tapauksessa tähän pisteeseen ollaan tultu, ja oppositiopio on ollut, että SDP, Vasemmistoliitto, Vihreät ja RKP, perussuomalaiset jäi pois siitä, laittoi epäluottamuslauseen, antoi hallituksen epäluottamuslauseen nimenomaan ministeri Soinin tekemisestä. Se puolue, mihin Soini kuuluu, sininen tulevaisuus, jota kukaan ei muuta ole äänestänyt hallitukseen, silti ne siellä istuu, niin teki sitä se hallituskysymyksen. Eli ne teki tällä lailla, että jos ministeri äänestetään pois, eli hänet äänestetään epäluottavaksi, niin hallitus hajoaa. Hallitus on tehnyt tämmöinen typerän lehmän kaupan, joka koostuu siitä, että keskusta saa maakuntamallin. Kokoomus saa valinnanvapauden soteen ja sinne tulevaisuus saa olla hallituksessa. Jee, me ollaan mukana jossain. Ja ainoa tapa, miten tämä nykyinen hallitus saa tämän uuden sote-mallin läpi, mä toivon, että se ei saa, ja mä uskon, että se ei saa, mutta ainoa tavalla, miten ne voisi saada sen läpi, on se, että sininen tulevaisuus on tässä hallituksen mukana. Eli ne meni sitten tähän kelkkaan mukaan. Ja sitten keskusta ja kokoomuksen, oikeastaan hallituspuolet, sininen tulevaisuus mukaan lukien, painosti niiden kansanedustajia, yksittäisiä kansanedustajia siihen, että te äänestätte jaata, eli Soini on luotettava henkilö, eikä sitä tarvitse erottaa, muuten saatte rangaistuksen. Mitä tämä kertoo meille, meille tavallisille kansalaisille, jotka antaa meidän yhden ainoan äänen ihmisille, joita me toivotaan tekevän hallituksessa sen asian mukaan, mitä ne uskoo? Koska tällä on nyt tapahtunut sillä lailla, että tosi moni kokoomuksen ja keskustan, moni kansanedustaja sanoo, että he ovat sitä mieltä, että Soini ei ansaitse heidän luottamustaan ja he haluaa äänestää hänet pois. Mutta koska se on tehty hallituskysymys, niin sitten he kokee, että he eivät voi äänestää. Siispä siellä on ihmisiä, jotka äänesti, että he on poissa. Koko perussuomalaisten puolue äänesti, että äänesti tyhjää, ja 101 ääntä saatiin sille puolelle, että Soini on ansainnut luottamuksessa. Tosi moni näistä henkilöistä sanoi, että he ei olisi halunnut äänestää tämän kannan, tai ovat ns. Kriistettynä tähän äänestykseen. Tosi iso dilemma, siis me ei voi, siis hallitusta kiinnostaa niin paljon saada tämä lakialoite, joka koko ajan törmää perustuslakien valiokuntaan, joka koko ajan saa kritiikkiä kaikilta kansanedustajilta. Vitsi, en mä tiedä, onko mitään tahoa, joka ei kritisoinut tätä uutta sote-mallia. Halusin väkisin saada läpi, että he on valmiita pistämään naisten lisääntymisen terveysoikeudet, seksuaali- ja lisääntymisoikeudet matolalle, että niille väliin. Herrat on päättänyt. Miksi mä ranttään tästä näin ankarasti? Selvästikään tämä hallitus ei ole tekemässä mitään järkevää tälle kaudelle. Mä toivoin, mä vetyin, olisi pitänyt tietää paremmin. Nyt on tulossa 3 vaalit. Maakuntavaaleja ei todennäköisesti tuu, mä toivon, että ei tuu, mutta ainakin 2 vaalit. Eurovaalit ja eduskuntavaalit. Äänestäkää. Siis selvästikään
Ja sitten kun äänestettiin, muistakaa, kokoomus on se puolue, joka oli sitä mieltä, että pistetään rivit mieluummin suoraksi ja pistetään rangaistuksen uhalla ihmiset äänestämään omaa vakaumusta vastaan, vaan sitä, että saa hallitus pysymään kasassa. Keskusta on samanlaista politiikkaa teki. Perussuomalaiset yhtä turhaa, että ei voinut äänestää. Mitä varten te menette politiikkaa? Mitä varten te menette edustamaan kansaa, kun te ette voi äänestää? Te ette äänestä siellä. Te ette anna kansan ääntä siellä. Kun kaikki näitä ihmisiä äänestänytkään, niin varmasti haluaa oman äänestä kulmiin, eikö vaan? Mutta sitten sinne mennään toimittamaan tyhjää. Äänestämään tyhjää. Sininen tulevaisuus, yksi farssi, ees mä niitä, jos te olette äänestänyt niitä. Tää ei ole se kanava, missä pitäisi olla, mutta kattokaa, että äänestä seuraavana. Äänestäkää puolueita, ihmisiä niistä puolueista, joille nämä asiat ei oo semmosia, no, se on ok, juhlia maita, jotka lyttää naisten lisääntymisen, seksuaalisen lisääntymisoikeuksia. Käyttäkää teidän ääntä. Menkää ihmisten vaalikampanjoihin, jotka oikeasti pitää asianaan edustaa teitä, teidän ääntä, eikä tämmöistä farssia tuu uudestaan. Mä oon tosi hermostunut. Farssi on tämän päivän sana. Vaalikampanjointi alkaa, tehkää fiksuja päätöksiä. Ja kiitti, kun katsoo meidän pitkä peukkuu. Pistä seurantaa. Mä oon laittanut, että mä oon tosi paljon poliittista tekstiä ulos, koska no vaalit lähestyy ja mua kiinnostaa tosi paljon. Ei muuta. Moi moi!